Pitkittynyt pandemia on koetellut lapsia ja nuoria Suomessa ja maailman katastrofialueella. Moni on jäänyt yksin ja elämän ilo on kadonnut. Etäopiskelu ja kavereista erossa oleminen on vienyt voimia. Lapset ja nuoret tarvitsevat nyt aikuisten läsnäoloa ja tukea. Sitä rakennetaan nyt yhteisvastuukeräyksellä. Anna sinä lapsille ja nuorille valoisampi tulevaisuus. Lahjoita yhteisvastuukeräykseen.